minirifle, luotettava Nordic Component, tämäkin perävalmistaja, en nyt juuri muista, moni varmaan tunnistaa sen kuvasta. Siihen tässä oli alun perin tahmea kumiperälevy, mistä en tikännyt yhtään, hion sen pois. Ja myöskin tämmönen koukku, muuten hyvä perä, mutta mulle itselle ei tommonen koukku sovellu, koska saan tämänkin kanssa, niin vaikka ollaan vaihoissa, niin nostan sen tuohon perälle ja mitään saa sen niin vetämällä vaan tulee sieltä pois. Mutta tehdään korjaantu pätkällä parakordia. Siitä hyvin. Muuten hyvä perä, ei lonksu. Istuu tiukasti ja on aika kevytkin. Buffereitahan näissä ei piekkareissa oo. Luisti, niin kuin liikkuvat, ihan vakioa. Sinnepä ei piekkarissa kauheasti ole tekemistä tai edes kannata tehdä. Että se toimintaikkuna, missä se pienoiskiväri toimii, on niin kuin hyvin pieni. Ja se kun on kerran saatu kohdalleen, niin kun tässä kohdalla toimivaa ei kannata alkaa korjaamaan. Kahva sama 223 tuo K2 plussa, millä se ote tulee niin kuin itteen miellyttäväksi ja sopivan pystyksi. Tää yksilö tuli JP:n Etset-triggerillä ja se on kyllä ollut hyvä. Enpä ei mun taaskaan ole mitään korjaamista siinä. Normaali Nordic Components, niin kuin upperi loveri. Käden sija vaihdoin tähän siitä alkuperäisestä lyhyestä, niin tähän yksilöön tuli Kiinan maan joku ihme merkkiä, en tiedä, lienee joku 16,5-tuumainen geomodi. Piekkarissa se on mulla niin pääasiallinen treenivehe, niin sitten voi huomata, että on lisännyt painoa treenikäyttöön. Mulla on kiiretankoa tuolla ja koittanut laittaa vähän kiskoa mahdollisimman paljon. Komppi on kohtuu painava. Idea siinä on vaan saada tää mahdollisimman lähelle 223 ja saisi olla jopa karvan painavampi treenihommissa. Itekin minirifle SM esimerkiksi mä otan vähän painoon tuosta pois. Itse näen niin, että mieluummin treenaan vähän painavammalla kuin kisaan. Sama idea kaikissa treeneissä, että jos niin kun treeni on vähän vaikeampaa kuin kisaaminen, niin kisaaminen on aina helppoa. Joku komppi on hyvä olla, justiin sen timeri ottaa, niin tähän sitten yksi vanha prototyyppi tuli sitten sopivan painonsa myötä asettu siihen. Sama PCM etukahva. Tämä on mahdollisimman samanlaisen otteen kuin 223. Kääntää, kun joku handstoppi kääntää vähän otetta ja sillä saa myöskin niin kuin barrikaadi tukea tarvittaessa jostain. Tässäkin ojaranna latauskahva lienee markkinoiden ainoa ampi kunnollinen latauskahva Nordicin piekkariin tai JP:n piekkariin. Tässä on varne 20 mua jalka, 20 mua sen takia, että piekkarilla kun ampuu pitkään matkaan, niin näistä niin kuin 1-8 kiikareistakin alkaa korosäädöt loppuun, jos ei ole kallistusta yhtään. Keskitäplällä ei varmaan enää 150-kään, niin taida missään kiikarissa riittää säätö ilman, että olisi jalassa kallistusta. Se sama IPSC-ristikko. Ehkä ammu talvitreenit sillä 3GR:llä. Katsotaan. Kiikarit itselläkin vähän kiertää aseesta toiseen, mutta itse on aina pitänyt piekkarissa hyvää kiikaria.
sillä tulee ammuttua eniten, niin ennemmin sitten vaikka vaihdan kiikareita, mutta mä haluan, että piekkarissa on niin kuin ihan huippukiikari. Ei niin kuin 2,5 tonnin kiikaria turha seisottaa kaapissa tyhjän panttina. Että jos semmoisia on, niin käyttää sitten niitä. Mä ammuin semmoista 50 000 per vuosi. Huomasin, että PCC kun tuli kaappiin, niin se käytännössä ei pienoiskivääristä laukauksia pois, mutta se on jossain 35 000 ehkä nyt. Pääasiassa ammu piekkarilla noita meidän pitäkin pleittejä. Siinäkin niin kuin se laukausmäärä hyvin helposti niin kuin kasvaa. Et ei huomaakaan, kun kesällä on 500 boksi ammuttu ja vielä tekisi mieli ampua lisää. Mutta peliampumisessa on se hyvä puoli, että niin kuin itsellä saan pidettyä sen hyvin niin, että se ei mene somottamiseksi sillä lailla, että se, jos ei asu peltiin, niin se ottaa niin paljon päähän, että niin kuin yrittää oikeasti osua joka laukauksella. Käytännössä on hyvä piekkari niin kuin 223:lle treenattavaksi jää rekyylin hallinta. Kaiken muun voi tehdä piekkarilla. On tosi hyvä treeniväline ja että kaikilla melkein pitäisi piekkari olla, joka haluaa kehittyä.